Hyvä on. Hei! Viime yönä mä keksin loistavan uuden myynti-idean. Pannaan, että säästöviikko. Katsos, tää autohan on englantilainen. Ja siitähän ei ole pitkä matka Skotlantiin. Eli, ja mitä ne siellä Skotlannissa tekee? No nehän säästää. Siis sä tuotat yleisön tänne auton eteen ja mä myyn sen sitten siitä pois. Ja tiedätkö mitä pannaan myyjille? No tietenkin kiitos. Kello on 17 minuuttia yli. Teidän ruokapaussinnehan päättyy varttia yli. Olkaa hyvät ja käykää töihin. Työvaatteet päälle. Sulla on suoni kohjuja. Oikein pirstota. Niin on, kato joo. Se on hyvä tuon raita. Kumillista. Joo. Sivusta. Joo. Kankamalan kätevä. Tässä joo. Ei sulle hame sovi. Kato tän muovikukkonettaan, niin se on sitä myöten selvä sitten kaikin puolin. Joo, hän ihan ymmärtää, hän on itsekin siivousalalla. Joo, piiriesimies. Joo. No suonikohjut kannattaa kyllä imasta pois. Et lääkäriin, niin ne imasee ne pois niinku madot. Kato. Se lähtee silleen. Katos, mikäs vekki sulla on polvessa? Tämä vai? Niin. Se on kierukka. Kierukka, kato, leikattiin pois. Pikkupoikana lähdin, kato, hyppyrimästä talvella. Niin. Ja nokalta ja hyppy lähtee, kato, kaatumaan yli. Menee suoraan ja toinen suksi pystyy maahan ja... Kato, mä pyörin tästä ympäri, kato näin saatanasti. Ja sit kato, kierukka ihan pieninä palasina. Ihan pieninä palasina ja 8 kuukautta, kato, kipsissä. Älä pörkeles. Niin tuska, niin hirvittävä tuska. Mut mullahan on, kato, siis jos katsotaan tää, niin iso reisilihäs. Jos sä katsot, niin tämähän on yhtä pelkkää niinku sörsseliä tässä. Se on pelkkää rustua. Ihan tommonen epämuuta. Kato, kuulee heka muuta kuin mimmikin pituva ruissalu asettuja hötsy. Kato, meillä oli keväällä ensimmäiset jalkapalloharjoitukset treeneissä ja märkä pallo enää, mä sitä huomannut, enkä ollut venytellyt yhtään. Niin... Ai saatana! Äläs kuule Aulis nyt viitti ollenkaan, hei! Äläs viitti, hei, kuule hevosen leikki täällä ihan... Kuule hepä, äläs nyt me osuun sinne, kato tulee tahroja saadaan vielä maksaa. Äläs nyt sen, hei, kuule! Sitten vaan. Ei, vasta nyt hei laimistakaan puhaa tämä, hei! Minä sun sentä, älä viitti, kato. Ja minä käyn puikkoihin, ei tuu mitään vahinkoa. Mulla on ihan tosta tukaraja. Kato, se on mieletön vekki, kuinka pitkälle... Sulla on koko pää halki. Tuonne ihan niskaan saakka. Kato, sä olet iskakorpaan saakka, joo, tommonen järjetön vekki. Kato, mä pikkupoikana juoksin laituriin pitkin, saunasta uimaan, kato, semmonen joustava laituri, sit tulee helvetin hauska hypätä. Sit kato, mä hyppäsin ja polvista kiinni näin ja sitten kato, suoraan pohjaan, ihan suoraan pohjaan ja siellä on 6 tuuman rautan alla pystyssä ja koko kallo halki. Saatana! Mä olin kato 9 kuukautta koomassa, 5 tuntia kuolleen. Joo. Mutta jos katot mun nenää, koetapas tehdä. Mitäs siinä? Koetapas. Eikö aivan kyllä? Aivan kyllä. Se on nimittäin pelkkää muovia. Se on aivan pelkkää muovia koko nenä. Ihan pelkkää plastikkaa. Onko se... Ai se on... Joo, se on kokonaan uudelleen muoto. No, mites? Kato, ei tähän. Täältä on rusketus eikä mikään. Täytyy laittaa kaikkia lotionia ja sun muuta. Kato, kun mä 8-vuotiaana ajoin rattikelkalla hirveetä mäkeä alaspäin. Silmät kiinni, pelotti niin perkeleesti ja kanto. Ja rattikelkalla se levisi koko nenä tänne ympäri. Ai saatana. Ai saatana. Kirurgin
Kirurgit hakivat sitten krematorion portilta. Kato, jälkeen. Selvisi kuitenkin. Selvisi, mutta lämmintä oli. Mullahan on täällä. Katsos tuosta. Tuosta rausta näkyy. Kato, katso, mikä... mä nostan tuota kilpeä vähän. Näet sä, kato täältä. Mikä nivustaipeesta tuosta arpi jatkuu tänne. Kerro, mikä se on... saatana? Katsos tuota pakaraa. Ei, mutta sullahan on toinen kannikka aivan epämuodossa. Mikä? Se on, kato, joo, se on kato ihan... Saimaalla. Kivikova. Kivikova, joo. Saimaalla 16-vuotiaana vesisuksilla. Kato, vesihyppyrille. Joo. Ja kato, mä venin tänne, kato, tuplista kauas tänne näin. Joo. Ja lähden tulemaan ja ajoin liian myöhään tuplista. Ja sitten kato, sä hyppäät sä vähän, niin sukset siinä. Ja sit mä tuun hyppyrillä ja liian myöhään. Ja sit kato, sukset ylös. Ja kato, mä periset pystyssä ja se menee, kato, rantakivikkoon. Suoraan periseelee sinne, kato, ja periset pyörähtää tästä maahan ympäri niinku kausarin tarulla. Ja kato, se on koko Saimaa lainesti verestä. Se oli hirvittävää. Kaikki on niin hirvittävää. Vaikka herrasta, oliko 3 litraa meni. 3 litraa menetti verta sillä. Kyllä. Kyllä hirvittävää. Hirvittävä tuska. Älä Saulis, kuule, nyt menee plyyssit täällä ihan roiskuun ja... Kuka nyt on kerta kaikkiaan niin, että mulla on niin huono olo, että mun pitäisi päästä täältä ihan kuka äkkiä ulos. Eikö täällä on kuule Pirre Vällä huono vaikeissa? Mulla ei ole kiintiö täynnä. Tänään pitäisi myydä vielä yksi auto. Hei, kuuleksä? Heka! Menkää tekemään kauppoja. Ihan ulos täältä, että heti. Ihan heti, hei. Tää on ihan kauheeta, kuka... Heka, kuka kuuleksä? Heikki! No niin, jokos me ruvetaan herran johtajan kanssa tekemään kauppaa. No, mikäs siinä? Niin. Mikäs teillä on OHV tässä? Meillä on OHV 167 000, no, tässä vaiheessa ilman kattelua. Tosiaan päästä ulos. Ai joo, anteeks, kauheasti, joo tosiaan. Herran jästä. Kauppaa. Joo. Voi, kuppusta. Jelpi käs kuka ihan. Joo, pitää. Tuli niin tota... Kamala huono olo tuolla kajuilima. Jos me miesväkin siirrytään vaikka tälle perän puolelle katsomaan tuota tekniikkaa. Tota, onks herra jotenkin niinku esimiesasemassa täällä, kun tota, kun on noi vetimet? Ei nyt sentään esimiesasemaan saakka. Meinaa vaan, kun on noi pelit sun pensselit on jo. Pussit on ja isot. Ja tilaavat. No. Mites se ois, jos... Rouvien kanssa lähettäis tänne peremmälle vähän kahvittelemaan. Ei lähetä. Ai mikä sinne, jos ilmaiseksi saa. Mennään tänne peremmälle. Sumpit! Stereo, ne paikat on tässä. Me tehdään juuri. Joo, ne tulee tähän. Vapauttaa tänne peremmälle. Jos mä istun tähän ihan parhaalle paikalle, oikka. Kiitos. Ja toinen rouva tänne. Mahtoja malli. Anna lasku. Kato sitten, ettei se jää päälle. Kato, siinä on se lamppu, mikä palaa, se valo, niin se on sitten, se on päällä silloin, että voistat. Joo. Hansu, hei! Katos, kun on tämmönen kiva tämmönen juliste, kato Pasi huoneeseen siihen Gretzkin kuva päälle. Joo. Asiallinen. No niin, joo. Jos me vaikka sitten siirrytään tonne konehuoneen puolelle katsomaan, että joo, mitä tää kone on syönyt. Aha, no joo. Niin, joo. Sieltähän me löydetään tommonen 2,3 litran suorasoikkukone, jonka kiihtyvyys 0-100 on 8,7 sekuntia ja huippunopeus on 210. Aha. Vaikka kyseessä on iso kone, niin se on perusrakenteeltaan hyvin yksinkertainen. Jos mä saan sitten pyytää, niin siirrytään vaikka tonne sisätiloihin, niin katsotaan nuo hallintalaitteet kertalleen läpi. Joo, jos te vaikka menette tuonne takapenkille, niin mä istun tuohon pelkkään paikkaan. Nää on kyllä niin yksinkertaiset, että näitä osaa kesyapinakin käyttää, että ei tässä pitäisi mitään vaikeuksia olla, mutta... No, mitäs jos me kaivoltais täällä vähän pusseja sinne aikaan, herrat tekee kauppaa, saadaan aika kulumaan vähän mukavammin. Ei kaivella yhtään kukaan, annetaan ihan olla. Täällä täytyy olla tämmöset pussit mukana, taiteilijamiehiä kun ollaan vähän tästä. Värin silmäkin löytyy. Se on ruskea ja istun sen päälle. Ei! Se on, kato, se tarkoittaa Hansu persiä. Joo, ihan ymmärrettiin täällä jo. Että ruskee. Se istuu sen päälle. No niin. Tää alkaa olla ihan kassistettiä sitten tää. Tässä meillä herra Kaakko. Hänellä antaa vaihdossa Lada 1247, ajettu 127 000 vekki vasemmanpuoleisessa ovessa, kytkiremontti on edessä. Onko siinä mitään lisävarusteita? No siinä suvikuvit ja lohkolämmitin löytyy, että... Ai ne sentään löytyy, joo. Ei sattuisi olemaan mitään vauhtiraitaa.
No siinä on oikealla puolella tämä vakio krumilista on muistaakseni kokonainen, mutta vasemmalla se on pikkusen poikki sit oven kohdalta. Siinä on se vekki, niin se vähän uupuu. Onko mitään karvaa siinä ratin ympärillä laitettu? Ei jos siinä on vakioratti. No sehän on pitävä se vakioratti. Kyllä, joo, siinä on hyvä pitoisuus. Kyllä. Mutta koristekapselit löytyy vissiin. No ne on nämä Konelan vakiokapselit, mutta nehän on aika koristeelliset onnettu. Ne on komeat kapselit, niitä kyllä on, joo, on, ne on kerännyt arvoltaan jo. 3 kappaletta. Se on paska homma. Punaisesta 77 ei kyllä lähde enempää kuin 450 luettelon mukaan. Oho, joo. Mutta eihän me ruveta luetteloita tuijottelemaan ollenkaan. Me annetaan tästä johtajalle tommonen mukava könttäkauppa. Mitäs jos pantais siihen ladaan tommonen... Pannaan siihen tommonen 165 000. Joo. Siis 2000... 2000 annatte meidän rahaa, niin käteen sitä puhutaan. Ja ladanisen se siirraus. Joo, siirraus tehdään sen jälkeen. Joo, kyllä. Tää on mun puolesta on ihan kohtuu kauppa. Joo, mun pitäisi tätä finanssipolitiikka hoitaa, kun mulla on tuttu pankki, että on palkkamäärä ollut, että rahaa Arava saada. Että jos mä voin soittaa. Soittaa. Mites ne lapsilisät, eikö se tuu tuossa kuun vaihteessa? Lämpö kun ostaa sinne, niin ei tuu siitä oikein vaan ostaa. Tämä se on STS. Mikä se oli se alanumero, Hansu? 25. Joo. No näin. Onko ne oikein hyviäkin perhetuttuja? Ihan on läheinen. Koistinen, saako? No voi poltettu. No joo, tää on Aulis Kaakko vaan. Me olisin tätä finanssipolitiikkaa vähän puhunut, mutta jos mä soittelen myöhemmin ja joo, puoli tuntia. Asia on koko lihapihvi. Selvä, kivat sulle. Hei. Nyt on tilanne se, että tämä Koistinen on parastakaan lounaalla. Mutta hän on palaamassa, että ei mitään tämmöistä hämminkiä, että me voidaan tässä pikkuhiljaa odotella ja... Eihän me olla ollenkaan niin koistisesta riippuvaisia. Kyllähän me nyt miehen sanaan uskotaan. Näin on, joo. Ruvetaan tekemään papereita kuntoon vaan. Joo, jos annatte ladan avaimet, niin vaihdetaan autoja paikkaan. Mä annan ne ladan nykkynit. Käydään vaihtamassa. Sulle tästä noin, joo. Autojen paikkaan, niin pääsee tarttiin. Tästä. Tämän auton ohjehinta on 167 000 ja siitä voidaan ruveta neuvottelemaan. Juu, tässä on meidän myyntipäällikkö Klaus Lindberg, joka hoitaa tämän kaupan. Kaupan loppuu teidän kanssa. Meillä alkoi nimittäin juuri nyt kahvitauko ja me tästä poistetaan, että onnea vaan uuden auton omistajalle ja näkemiin. Näkemiin ja hyvät jatkot. Joo, samoin. Onnea. Näkemiin. Terve. Varat sitten sitä kaasupaneita, kato. Joo. Sitä helposti löytää itseasiassa edellä aivan perseestä. Joo, sillä kyllä ehtii varmaan, joo, näin on. Tosiaan me sovittiin kaverin kanssa, että 2 tonnia väliä. Ettekö nyt sentään ihan tyhmä ole? Sinähän se on ihme, seriffi. Mitä ihmeen villiläinen politiikkaa tää tällainen voi? Jos te haluatte päästä sitä ladasta, niin eroni varkkosasto on tuolla. Juu, näin on. Juu, kuka nyt kyllä pistää niin vihaksi, että tekis mieli vallan haistattaa ihan sitä yhtäkin paikkaa. Ihan. Juu, kuka nyt on asia niin, että tästä menee tieto kuluttaja-asia miehelle, että se ei jää tähän. Että tässä ollaan kuka esimiesasemassa muutkin. Au! Liian kallis.